Nyt tänä talvena elämä oli aika rankkaa, että mulla tuli avioero ja mä oon sairastunut muutama vuosi sitten MS-tautiin, mikä on vaikeuttanut mun kävelemistä tosi paljon ja liikkumista. Mutta yksi vanha ystävä sai mut houkuteltua takaisin nuoruuden harrastuksen pariin. Eli tuossa yli 30 vuotta sitten, alle 20-vuotiaana, mä harrastin lintuja. Ja nyt mä oon päässyt uudestaan tämän lajin pariin niin kuin ystävien mukana. Et jotain muistaa vanhastaan sieltä, mutta hyvin hyvin vähän, että on ollut paljon sellaista uuden oppimisen iloa ja riemua ja löytänyt kaikkia vanhoja hyviä asioita, oppinut uusia. Se, että mä pääsen luontoon, se on aivan mielettömän tärkeää, että voi olla ulkona kaikessa rauhassa, tehdä siellä, nähdä, kokea. Se on antanut todella hienoja elämyksiä. Plus, että se ulkona oleminen, liikkuminen tekee todella hyvää mun tämän MS-taudin kanssa. Se, että saa raikasta ulkoilmaa, liikkuu, mutta ei liian rasittavasti, on todella tärkeää niin kuin kuntoutumisen kannalta. Samoin kuin se, että niin kuin on mielekästä tekemistä siellä ulkona. Aika mahtavaa. Niin kuin ensimmäistä kertaa, niin kuin mä oon just aloittanut lintuharrastuksen ensimmäinen retki Viroon ja mä näen pomariinin pikkukilikotkat ihan vaan kahvitauolla. Tuolla se muuten menee taas. Hyvän olon tunne ja nautinto, minkä siitä saa. Ja tietysti se, että on ihmisiä, jotka viitsii opastaa sen harrastuksen parissa ja auttaa ja neuvoja. Se on todella tärkeää. Et voisi luulla, että lintuharrastus on hyvinkin erakkopuuhaa, mutta tämä on itse asiassa hyvin yhteisöllistä ja tässä on sellaista tapaa ihmisiä. Mutta kaikkein tärkeintä on se luonnossa oleminen. Se on aivan mielettömän hienoa. Tuolla on joku toinen ornitologi pelon toisella reunalla.